taas olisi aika ottaa uutta lajia haltuun, kun tuli hommattu tämmönen fillari. Ja aloitetaan kevyesti semmonen 100 kilsan haaste. Kuinka vaikeet on pyöräillä 100 kilsaa ilman minkäänlaista treenitaustaa tähän lajiin? Veikkaan, että tässä ei tuu käymään erityisen hyvin. Vaikka näin alkuun tuntuu siltä, että aiku kiva päästä uuden lajin makuun. Katsotaan miten käy. Ei muuta kuin laitetaan kello käyntiin ja ruvetaan hommiin. Hypätään eka tänne keskuspuisto sorateille. Tavoitteena olisi päästä alle 4 tuntiin, eli semmoinen 25 kilsaa tunnissa, mikä on aika tiukka näillä teillä, kun tulee paljon pysähtymisiä ja käännöksiä, niin voi olla, että jää vaan haaveeksi, mutta sitä lähdetään tavoittelemaan. Varusteina mulla ei ole lukkopolkimia. Vedetään perinteisellä tyylillä. Ja energiana on semmonen 100 grammaa skitlessei tossa takana. Katsotaan, koska pitää ne korkkaa. Ja voi olla, että silti tulee seinä vastaan, kun energiat loppuu tälle matkalle. Ehkä vähän enemmän pitäisi olla mukana. Nestettäkin on yksi pullo, että koitetaan säästellä ainakin näin alkuun vähän sitä. Tuntuu, että mä oon nyt jo ihan hukassa, kun nää polut menee vaan ihan ristiin rastiin tää. Tarkoitus oli alkuun päästä tää keskuspuiston läpi ja sieltä sit ottaa suunta kohti Nuuksiota, mutta ollaan näköjään nyt jo pois puistosta. Ei oo mitään käsitystä. Mennään, mutta jatketaan vaan eteenpäin, koska nyt ei oo aikaa pysähtiä. Kello tikittää. No niin, sieltä tulikin kyltit saman tien. Maunula Länsi-Pakila. En kyllä tunne yhtään tätä Keski-Helsinkiä, että kuitenkin, että lähdetään tähän Länsi-Pakilan suuntaan. Pitäisi päästä mahdollisimman nopea pois täältä, koska täällä ei kyllä pysty ajaa kovaa. Pitää vähän väliä pysähtyä. No niin, sit tullaan Pirkkolaa. Mikäpäin. Keskuspuisto. Joo. Vitsi, tää mikään Pirkkola on kuin Paloheinä. Joo, niin on kyllä aivan hukasta suunnistuksen kanssa. Saa nähdä, mihin tänään oikein päädytään. Tää näytti siltä, että tänne mä haluun mennä. Sitten on eka kymppi takana ja tuli jo ekat virheetkin tehtyä. Ei reitin suhteen, se oli ihan suunniteltu. Mutta ei otettu minkäännäköistä alkulämmittelyä, niin vähän semmoista kireyttä ja pientä niinku krampin tuntua tuolla takoreisissä. Aikaa meni semmonen 22 minuuttia, että ihan ok vauhdissa ainakin tää ensimmäinen mentiin vielä. Katsotaan, että missä vaiheessa alkaa hidastumaan. Ollaan kuitenkin vasta 10% reitistä vedetty. Tää oli kyllä semmonen, mihin ei olisi kannattanut lähteä. Aivan sairaan raskasta ja ei pääse mihinkään. Oh, täällä hieno näköistä, mutta vauhti ei kyllä päätä huimaa, joten koko ajan jäädään jokaisella polkaisulla enemmän jälkeen. Saa nähdä, onko se enää mahdollista kohta se 4 tunnin raja.
ainakin kunnon gravel-reitit. Ei voi väittää, että ollaan mennyt sieltä helpoimman kautta. Ja vihdoin päästään takas. Hävittiin niin paljon aikaa tässä äsken, että nyt pitää ottaa kiinni. Menetettiin kaikki se bufferi, mitä oli alkumatkassa tehty, ja keskinopeus tippui sinne 26 paikkeille. Mut ei tässä sinänsä mitään hätää vielä ole, mut haluan vähän jättää sinne loppuukin varaa, että sit kun alkaa hiipua ja tulee vähän niitä pysähdyksiä, niin saa pidettyä se keskivauhdin vielä sen 25 yläpuolella. Jouduttiin vetää tämmönen lenkki ja tulee takas sinne, mistä lähdettiin. Tuohon peltopolulle. Pitää löytää vaan se oikea ulostulo täältä. Tänne ei pidä tulla. Täällä oli vaan joku mopomiippi. Noniin, vihdoin ollaan taas reitillä. Painellaan Ylästön tietä eteenpäin täällä. Parikymmentä kilsaa on tullut täyteen. Vaikeudet todennäköisesti alkaakin vasta siinä noin 90 minuutin kohdalla, kun alkaa ne hiilarivarastot pikkuhiljaa hyypymään, hiipumaan. Ja sen jälkeen todennäköisesti pitää ottaa vähän vauhtikarkkeja käyttöön ja katsotaan, mihin asti ne riittää. Sieltä tuli ensimmäinen tunti täyteen ja tasan 27 kilsaa, joten ihan hyvin saatiin vähän kirittyä vielä sen pikku sählimisen jälkeen. Jaloispientä väsymistä alkaa jo tuntua. Järkyttävä vastatuuli tässä. En tiedä, kuuluuko tämä puhe ollenkaan tuon tuulen läpi. Mutta se oli vasta ensimmäinen neljännes, vielä olisi kolme jäljellä. Serena 8 kilsaa tähän suuntaan. Eli sinne sitten. Vähän petiko hiihto. Meistä kyllä jatkuvaa ylös alas. Aina pitää valita se vaikein reitti. Vieressä olisi nähnyt semmonen mukava tasainen maantie sinne samaan mestaan. Eihän se olisi yhtä hauskaa. Kyllä semmonen, että huomaa, että alkaa vähän reissis painaa. Tulee se, no kohta puolitoista tuntia täyteen, niin alkaa vähän hiilarin varastot hupenee. Taas se hieno täällä vetää. Sitten päästiin Serenalle. Tässä vaiheessa tasan 37 tulee nyt täyteen. Eli vähän yli kolmannes takana. Keskivauhti tässä vaiheessa 26 kilsaa tunnissa. Eli vähän hiipu, kun oli aika tiukkaa ylä-alamäkeä tossa petiko hiihtoladuilla. Ja kun sieltä tulee jyrkkää ylämäkeä, niin sutii vaan, kun yrittää vetää ylöspäin. Niin tai siihen vielä pitäisi jaksaa. Vähän tosiaan huomaa, että energiaa ehkä kaipaisi enemmän, mitä on messissä. Kun tää on oikeastaan vasta se hetki, millä tää lenkki tästä vasta alkaa. Saatiin tästä semmonen mukava ehkä kilsa 2 asfaltti ennen kuin tullaan täältä. Kohta taas lähtee meidän hiekkapolut ja tai sit semmoista ylös-alas mäkeä täällä Nuuksion metissä seuraava 10 kilsaa. Täältä lähtee mun ihan lempilenkki maastot.
mitä mä aina juoksin silloin, kun tuli junnun asuttu Vantaa. Todella makeat polut, mitkä täällä puittelehtii sitten noiden lampien välissä. Mutta mun olisi erittäin rankka, koska tää menee ihan ylös alas koko ajan. Nyt sitten tapahtui katastrofaalinen virhe numero 3. Sinne meni mun kaikki skitlesit. Voimakarkit on nyt menetetty ja vietetään koko ajan kallisarvoista aikaa, joten ei auta kuin jatkaa matkaa. Ai hitto. Vasta 4.3 mennyt. Kymmenen sekunnin sääntö. Kaikki energia, mikä saadaan ottaa talteen. Jokainen sekunti, mikä tässä vietetään, ne pitää polkea kovempaa. On se hienoa, kun suoraan Helsingistä pääset keskuspuistoon, luontoon ja luontoreittejä pitkin pääset tämmöisiin mestoihin ihan keskustasta. Onhan tää makeet hommaa. Vaikka karkit menikin. Nyt ollaan pikkasen yli puolen väli, 55 kilsaa täynnä ja on oikeastaan ollut pelkkää hiekkaa ja vielä mäkeä ylös alas koko ajan. Niin alkaa olla jalat aika soosi. Keskivauhti on ollut 25,5 kilsaa tunnissa, vielä ollaan tavoitevauhdissa, mutta saa nähdä miten jalat enää kestää, koska ne vauhtikarkit olisi tullut kyllä tarpeeseen. Alkaa meinaa aika pahasti painaa. Ei enää jaksa ylläpitää hirveän kovaa tahtia, mutta vielä mennään. Puoliväli vasta täynnä. Vedetkin alkaa loppua. Ja se, että vaikka hiekkapolut loppu hetkeksi, niin mäet ei loppunut. Meinaa se pätkä, mikä tästä lähtee jo, pelkästään ylös alas pitkää mäkeä. Tämmöset mäet on aivan tappoa tässä vaiheessa. Ei varmaan näy jyrkkyys hirveästi tosta kamerasta, mutta on. Tää ollaan jo jonkun matkaa tultu. Kun tuntuu vaan, ettei oo jaloissa enää mitään puhtia niinku puskee mäkeä ylöspäin. Alkaa tulee se kestävyysurheilu kuuluisa seinä pikkasen vastaan, kun energiat alkaa loppua, niin painaa niin pirusti. Tämmöset tasaiset asfalttipätkät on kyllä niin mukavia. Tuntuu, kun menee ihan ilmaisesti eteenpäin vaan. Siellä näkyy vierellä Buudumjärvi. Aletaan tulee kohta Oittaan kulmille. Ja 60 kilsa on täynnä. Ai että, kun on vielä pitkä matka. Tuntuu, että kilometrit menee ihan sairaan hitaasti. Sen jälkeen, kun tajus, ettei ole enää mitään pienintäkään
lohtuenergiaa ja vedetkin alkaa olla loppu. Tää säästellä ne muutama viimeinen tippa sit, kun on oikeesti paha. Tämä on nyt eli pika 30 lähtee ihan nyt. Pika parikymppi on kyllä tuntunut tuskaisen hitaalta. Ei se hitaasti ole mennyt. Tuntuu vaan kun alkaa olevan raskas. Tehtää jo enää ollut vähän aikaa. Ja onnistuu valittamaan kaikkein paikalla. Pika tunti alkoi just ja ollaan pikkasen eksyksissä täällä jossain Espoon perukoilla. Täältä pitäisi olla kuitenkin semmonen joku vajaa 30 himoa. Jos ei tässä ihan älyttömästi jouduta pyöriin, niin vielä olisi ihan hyvät mahikset tehtiin siihen alle 4 tuntia. Nähdään, löytääks tää koskaan takas. Nyt ollaan kyllä aika hukas täällä jossain Espoon perukkaan. Katsotaan miten käy. Me mitään haju. Mitä? Hiekkatie vie mua. Mut tässä oli jotain siirtolapuutarhoja. Siellä oli joku jäbä kastelemassa niitten kasvatuksia. Ja ai että kun ois tehnyt mieli mennä vaan sinne suu auki alle ja juomaan sitä vettä, koska alkaa olla aika niin kuivana lähtee. Se on aina kiva, kun tulet risteykseen, eikä mitään hajua, mihin suuntaan sitten pitäisi lähteä. Kohta loppuu kamerasta akku, niin katsotaan kuinka pitkälle te pysytte mukana tässä matkassa. Ja katsotaan viimeistään sitten himasta, jos joskus sinne asti päästään. Riikähti, että miten oikein kävi. Tuosta kun ajoin K-Marketin ohi, niin ai että kun ois tehnyt vielä, niin vaan vetää siihen pihaan ja joku kylmälimu kouraa ja antaa olla vähän energiaa koneeseen ja keposasti sit tää vika parikymmenen kilsan pätkä. Eikö vedetään loppuun asti, kun ollaan aloitettu. Oi, oi, oi. Länsiväylä ja Helsinki-kylti. En olisi uskonut, että löytää vielä perille. 6% jakkuu. Vika 1,5 tuntia ja 11 kilsaa. Pitäisi päästä hyvin, kun ei ihan liikaa valoihin jäädä, niin ollaan vielä joksakin tavoitteessa. Ei ole kyllä enää mitään puhtia. Ai että se kylmä linna. Ei ole ikinä houkuttanut näin paljon. Ai että on hienoa, kun näissä maisemissa ilta-aurinko ja enää trail vitonen jäljellä. Päästään vielä aikataulussakin maaliin. Kunhan ei liikaa jäädä maisemiin ihailemaan. Vika kilsa. Enää ei oo kauan. Ja se on siinä. 3 tuntia, 54 minuuttia, 37 sekuntia. Ja nyt loppuu akku, niin katsotaan statsit ja fiilikset tarkemmin himassit vielä. Nyt ei ole kyllä enää mitään jäljellä. No niin, se oli siinä. Huhhuh. Tätä on odotettu. Kyllä mä tossa vetäsin jo 0,5 litraa vettä ykkösen naamariin, mutta
Oi että. Se olikin hieman pahempi, mitä oletin. Nyt on aivan järkyttävä särky reisissä. Ja se tuli saman tien siinä, kun pääsi niin sanotusti maaliin, kun tuli satku täyteen. Niin sit iski semmonen ihan sairas kipu reisiin. Eli 100 kilsaa tuli täyteen. Ja keskimääräinen syke 103,9. Kaloreita meni 2833. Keskinopeus oli lopulta 25,6. Mikä on ihan ok kyllä, koska siellä mentiin suurin osa maastossa ja varsinkin se eka puolikas mentiin aivan ylös alas koko ajan. Täytyy kyllä sanoa, että se koitui melkein kohtaloksi tuossa vedossa, koska ekan puolikkaan aikana kaikki mehut pois jaloista. Ja se alkoi olemaan myös se aika, kun energiat on loppu. Aika nopeasti sen jälkeen oli myös vedet loppu. Ilman niitä ei siinä varmaan olisi ollut mitään se pahempaa. Sitä pystyisi jatkaa melkein loputtomia, jos vetää vaan ihan kevyesti. Mutta eihän siinä mitään hauskaa olisi. Kiitos jälleen kerran, että tulitte katsomaan ja nähdään sitten taas seuraavassa videossa.